Jarmo Kärnä, Suomen mestari, piti jännitystä yllä loppuun saakka, mutta kolmannellaan hän räväytti ennätyksensä 8.06 ja on mukana huomisessa varsinaisessa kisassa. Pituuden karsinta on päättynyt. Hyppäämä Suomen ennätys, sitä lähtee takaa ajamaan nyt Kärnä. Punainen lippu kuitenkin nousee sieltä heti. Siinä olisi ollut sopivasti vähän myötä tuultakin takana tuohon hyppyyn, mutta Jarmo astuu sen yli. Ja aika reilusti näköjään vielä. Kuva varmaankin säilyy kyllä nyt tuolla pituushyppypaikalla myöskin toista tuloksella. Sen verran siellä innostui tuulimittarin hoitajakin tästä Carl Lewisin hypystä, että ei julkistanut ollenkaan. Kuvaus on todella komea. 8.67. Pitkä vauhti oli suhteellisen lyhyt. Hänellä on mittaa ainoastaan 178 senttiä. Eli pituushyppääjäksi aika lyhyt kaveri, mutta näissä kirjojen tiedoissa on aina pikku virheitä, tai sanotaanko eroavuuksia. Nimenomaan näiden painojen ja pituuksien suhteen hän ei koskaan totuuden päästä. Emmian 8.30 avauksellaan. Ei noussut kovin korkealle tuo, mutta katsotaan nyt. Lewis johtaa 8.67, Emmian toisena 8.30, Hirschberg kolmantena 8.16 ja nyt sinne tulevat Jarmonkin lukemat 7.80. Korkealle nousee, takkaukset pelaavat, kansa kohahtaa siellä kaarteessa. Hypyssä taitaa olla vielä enemmän mittaa kuin tuo 8.67, mitä se sitten jo vallan onkaan. Tuultakin sallitut, 0.58 ainoastaan selän takana. Korkea leiskaus, hyvä ojennus eteen ja sitten 5.865. Ja sen verran vielä voidaan kertoa, että Mike Conley, joka oli pituuskilvassa Helsingissä kolmas, ja Junichi Usui Japani. Hän hyppäsi tuollaiset valkamamaiset lukemat ensimmäisellään, eli 7.77. Yeah.